Jarkko Reinikka. GFT haki tänään 6-1 voiton PS Villan vieraana. Taisit itse paukuttaa yhden byyri. Kommentit ottelusta. No vähän nihkeetä oli viikkopeli, vieraspeli, mutta tärkeintä, että 3 pinnaa saatiin hinattua. No niin, sit lauantai GFT vastasi Ilves Suomi Futsalin superklassikossa. Mitkä odotukset, millä lääkkeillä tupsukorat kaatuu? No kyllä se varmaan on, että laitetaan palloa liikkeelle ja jalkaa liikkeelle ja huolellisesti tehdään oikeita asioita kentällä. Innolla odotan kyllä Ilvestä Lepuskiin. Okei, meidän toinen porilainen kertoo vähän erikoisemmista kikoista, millä se löytää maalijyvän. Niin onko sulla jotain tällaisia salaisuuksia, että millä sä löydät sun oma maalijyvän? Jaa. No ei ainakaan saman tyylisiä, mitä tää meidän toiselle porilaiselle vahvistukselle. Kai mulla on vaan perus hyvä tunne. Okei, kiitoksia. Kiitos.